Mutta on kyllä niinku empatialla ajatellut heitä kahta, koska siellähän on nyt niinku se pahin vaipparallivaihe menossa, että semmoinen hirveä paskatrompi pyörii kotona ja näin. Ja minä muistan sen ajan, että se oli tosi väsyttävää ja minä olin 31. Niin miten ne kaksi meinaa jaksaa? Toinen on 40 ja toinen 70, niin miten se niinku onnistuu? Paitsi jos Jenni yöllä vaihtaa molemmille samalla kertaa, niin sitten käy oikein hyvin. Logistiikkaa peliin vaan. Ja on se niin kuin, sitäkin miettii, että kyllähän sillä lapsilla on tosi kummallinen kasvuympäristö, niin kuin poikkeuksellinen. Että kun isä valittiin nyt toiselle kaudelle presidentiksi, niin sehän siellä varttuu jossain palatsissa ja kuninkaita vasemmalla ja oikealla iskän työkavereita. Ja sitten toisaalta se elämää yhteisen kummempaa kuin jonkun itä-helsinkiläisen mukulan. Että molemmat on noin kuusi, kun faija pääsee linnasta. Ihan sama tilanne. Yllättävää käänne tässä koko jutussa. Et kyllä mä niinku mietin sitten sitä niiden hommaa ja tuli lopulta siihen tulokseen, että kyllä se on hyvä juttu, että ne sai sen lapsen, koska niinku, hän oli pitkään yrittänyt sitä ja sitten lopulta saivat ja uusi elämä sai alkunsa ja siinä on aina jotakin semmoista niinku oikeasti kaunista. Ja se on hyvä juttu myös Suomen ksylitolteollisuuden näkökulmasta. Et jos meillä ikinä on tullut semmoinen tilanne, että nyt iskee raaka-aine pula ja koivusukeri meinaa loppuun, niin ei muuta kuin hauki Jönnille puhelu, koska hän näköjään ihan mistään saa pahkasta ruutaa mahlaa pihalle. Et silleen meillä ei niinku ole mitään kansantaloudenkaan näkökulmasta, että muutenkin meillä on asiat hyvin, kun presidentistä voi sanoa tämmöistä televisiossa. Ei kannata kokeilla Pohjois-Koreassa, se on paska idea.